Me tehdään taikametsämusikaalia kolmatta kertaa. Meillä kaikki luokat asuu itse nimeämissään luokissa. Perunamiehen palatsit ja kissankulmat ja feenikskukkulat ja salaisuuksien kammiot ynnä muuta. Et meillä on täällä niin kuin semmoinen 18 erilaista oppimisympäristöä. Rehtori saduttaa kaikki luokat. Eli luokat kerääntyy tähän meidän tulevaisuusluokkaan ja vuorotellen noin lause kerrallaan rakennetaan uusi tarina. Kun sadutus on tehty rehtorin kanssa, niin sitten se lähtee se satu sinne omaan luokkaan ja aina luokanopettaja sitten oppilaiden kanssa tekee siitä sadusta runon. Ja kun runo on valmis, se voidaan säveltää. Siinä vaiheessa, kun lähdetään tekemään ideoita siihen, sitä omaa musiikkia, omaa kappaletta laulua varten, niin siinä vaiheessa annetaan aika lailla vielä vapaat kädet kaikille, että saa kokeilla ja ideoida ja tehdä, mikä se voisi se meidän biisi tänä vuonna olla. Nyt kun me ollaan saatu kerättyä niitä ideoita, niin sitten niitä lähdetään seuraavalla musiikkitunnilla tai joidenkin porukoiden kanssa saman tien lähdetään koostamaan yhdeksi yhtenäiseksi kappaleeksi. Eli oppilaat voi valita, mihin he erikoistuu. Lähte tekemään kuvataiteen keinoin, lisää musiikin keinoin treenaamaan vai puvustusta, lavastusta vai sitten sinne lähtee tekniikan puolelle. Meillä ei ole peräpenkin paikkoja. Et meillä istutaan aina ringissä, yhdessä harjoitellaan kaikkea ja motivointia ei todellakaan tarvita. Ei niinku missään vaiheessa prosessia.